Nämä kolme oikeastaan ehkä keskeistä mahdollisuutta. Ensimmäinen olisi miettiä lentokenttää ja meitä kaikkia matkustajia, niin me voitaisiin luoda sinne matkustamisen prosessi tai kokemus, mitä hallinnoidaan lohkoketjulla. Eli meillä olisi identiteetit, meillä olisi biometriikka, kaikki muu tieto meistä lohkoketjussa, jota voidaan jakaa sitten lentokentälle, lentoyhtiöille ja muille toimijoille, rajalle, tullille. Toinen vaihtoehto olisi ehkä enemmän sit rakentaa tällainen yhteinen majoitusinfrastruktuuri, missä vaikka kaikki majoituspaikat rakennetaan lohkoketjuun, niin voidaan varata sieltä niiden tavallaan maksut voidaan hoitaa sieltä, kaikki luottamus voidaan rakentaa matkustajien ja majoituksen tarjoajien välillä. Ja ehkä kolmas olisi enemmän tällainen vähän markkinoinnillinen toimenpide. Voitaisiin miettiä, että meille luotaisiin vaikka oma Santa Coin tai joku muu vastaava Lapin kolikko tai rahake, mitä voitaisiin hyödyntää. Se olisi markkinoinnillisesti tosi makea. Matkailijat tulisivat tänne, he voisivat hyödyntää sitä. Kaikki se raha jäisi alueellisesti Suomeen. Et nämä kolme asiaa on mun mielestä tärkeimpiä.